Onnea peliin. Taitaa peliin. Santtu, minkä pelin valitsit? Mä otan... Mikäs oli millä sä pelasit? Tää. Häh? Tää. Mä otan se. Kyllä se on aika hyvä. Joo. Siis sori, siis tarkoitin toi tuo. Tää vai? Niin. Et muuten varmaan alka. Kuta tuo tän pelin. Meillä on tästä kannisata. Onks toi hyvä? Siis tuohan se, mitä me otettiin. Ei kun se siirrettiin tähän, kun tosta tuli TV-peli. Me siirrettiin kesken meidän sarjan. Siis Kone! Tää on se Tää uusi. on se uusi. Joo. Mä en ennen osannut tätä pelata. Mulla tässä ei ole vaikeutti peli. No niilläkin näytti kyllä vähän hitaasti. Joo. Hitaasti tuli käänne. Ei oo ihan valmius. Ennen se oli vielä vähän. Oho, Tepa johtaa 1-0. Niinkö mä en tepaa sen. Kone. Konneella takakulma. Nyt tulee Nyt nappaa se peli. takaperi. Hyvä puolella. Jännitään jo kohteen puolesta. Hyvä toimi tällä kertaa. Homma mulla kahvin kalaa. Siinä mä voisin kirjoittaa sen tyttöön. No mitä mä haluan? Kaili tapaa. Sellaiset salvaukset, että Hefka Pultin Rouvax ja Ivo Juoksumaan. No mulla on tehty ihmistä. Santtu, miksi sä menit voittamaan? Saisit olla myös muut koteen Mulla on vielä tulla. tai Janni. Ei susta ollut tänään mulla enää vastusta. Mä haluan... Nyt tuolla saa. Janilla on vähän parempi tsentti. Joo. Mäkin olen. Tepa on edelleen 1-0. Aika sinnikkäästi nousee 2 tappiolta 1-0 ja 1-0. 1-0 päättyis. Vielä tuolla eräaika. Niin, mut päättyis peli 1-0. Noissa tapahtumissa on puolelta, kun muuta koko ilman siitä, niin siitä on ääni. No venäläisillä menee nämä ääni köyhyydessä tapahtumissa. Tuntuu, että Tepa pelaa oikeesti tosissaan. Joo. Tepa oli semmoinen keskittymä. Tuo ei kyllä vakuuttanut toi vastaan. Joo. Niin onkin siitä vastauksesta ei oo mitään. Joo. Ei mulla aikaa miettiä vastauksia, kun pystyy peliin. Niinpä. Toi muuten rakkas. Se pelaa täysin. Hyvä rauhoitusta. Aha. Ei oo varmaan kiekko ollut paljon Janilla tässä pelissä. No itse asiassa on aika paljon. Oho. Sieltä tulee haastattu. En yllättyis. Oi.
ranka sulle. Päätyi se? Hei. Joo.